Kesä ja kärpäset, wow! Paskasaavi esittää kakkakomedia kesä 2026! Jees! Ja tänään puhutaankin semmoisesta elokuvasta, joka on mulla ollut pitkään sellainen kuin katselulistalla. Elokuva, jonka on halunnut nähdä sen takia, että tämähän nauttii jonkin sortista mainetta, pahamaineista mainetta siitä, että tämä on niin kuin yksi huonoimmista komedia-elokuvista, mitä on koskaan kuvattu. Ainakin siis mitä on kriitikoita uskominen. Ja minähän puhun nyt sitten tästä tämmöisestä elokuvasta kuin Movie 43 vuodelta 2013. Ja tämähän on siinä mielessä uniikki elokuva, että tässä on ihan järjettömän kova tähtikaarti. Muun muassa Halle Berry, Gerald Butler, Anna Faris, Richard Gere, Hugh Jackman, Johnny Knoxville, Justin Long, Liv Schreiber, Sean William Scott, Emma Stone, Naomi Watts ja Kate Winslet, herra jumala. Miten tämmönen starkaarti voi olla tässä elokuvassa ja miten se on näin huonosti arvosteltu sitten? Siis ihan oikeasti kaikki kynnelle kykenevät nämä tämmöiset niin kuin leffakriitikot sitten ainakin Amerikan puolelta sitten on tehnyt tästä aiheesta oman videonsa ja ihmetellyt, että what the hell is this? What the hell is this bullshit? Mutta onko tämä nyt sitten niin huono elokuva kuin nämä kyseiset kriitikot väittävät? Ja ensinnäkin, mistä tässä on kyse? Tämähän on sillain muun muassa Peter Farrellyn, eli Nuija ja Tosinuijan ohjaaja, niin hänen osatuottama elokuvansa, joka ideana oli se, että tähän hommattiin niinku isoja starboja sketsiviihdeohjelmaan ja tämä niinku esikuva oli semmoinen kuin Adult Swim, eli mikä oli tämmöisiä internetlyhäreitä, eli siis sketsejä, vähän niinku vanhan ajan sketsiohjelma niin kuin Mad TV tai joku tämmönen, mutta niin kuin ne on omia niin kuin kokonaisuuksiaan sitten. Mutta he halusivat sitten tehdä elokuva ja tämä tuotantohistoriahan on siinä mielessä hauska, että se oli kuulemma tämä ensimmäinen segmentti tässä oli kuvattu ja sillä sitten haalittiin niin kuin tämmöisen vähän niin kuin talkoohengellä sitten tämmöisiä isoja nimiä ja tämän tuotantoprosessi kuulemma kesti melkein 10 vuotta, kun ne oli aloittanut siinä, niin kuin haki, että sopivaa aikaa ja tällä, ja yritti niin kuin ylipuhua näitä starboja, että hei, come on, me tehdään tämä ei vaadi sun aikaa kuin niinku korkeintaan niinku 2 päivää, että oot tässä niinku sketsissä ja tällainen, niin saadaan tästä tämmönen komedia ensemble tuleva klassikko elokuva siinä sitten. Ja sai sitten osan sitten houkuteltua ja kuulemma toi George Clooney oli sanonut, että juu, en todellakaan tuu. Ja Richard Gere oli yrittänyt luikerella pois, että ei vitsi, mitä menin lupaan saakeli, että olin kirjoittanut nimen soppariin ja ei sitten, tää on ihan sikapaskaa, tää on ihan kauheata. Ja Hugh Jackman oli kaikki tehnyt tonne Reddittiin sitten semmoisen jonkun haastattelun itsestään, että note to myself, että älä koskaan lähde tämän tyylisiin hämäräperäisiin projekteihin mukaan, kyllä, mutta kyllä. Eli niin kuin sanottu, tämä on tämmöinen hyvin löyhästi yhteen niidottu sketsisikermä sitten, about 5 minuutin sketsejä. Vaikka tässä lukee, että pituus on 90 minuuttia, niin oikeasti lopputekstit alkoi pyöriä siinä 75 minuutin kohdalla jo. Ja mä kerron sitten vähän tarkemmin, että miksi niin pitkät lopputekstit sitten, mutta hyvin löyhästi tämä on nivottu yhteen tämmöisellä kehystarinalla, mitä sitten siinä on semmoinen Dennis Quaidin esittämä tämmöinen wannabe-filmiohjaaja, joka sitten on keplotellut itseensä johonkin filmistudiolla sitten jonkun tuottajahenkilön kanssa sitten juttelemaan uudesta elokuvaprojektista ja siinä käy sitten tämän hyvin nopeasti selville sitten, että tämä on vähän outo tyyppi ja periaatteessa kaikki nämä sketsit, mitä tässä on, niin on hänen pitsaamiaan niin kuin ideoita siinä. Ja sitten se koko ajan alkaa menee hullummaksi ja hullummaksi. Ja sitten se haastattelija sanoo sille, tai se tuottaja sanoo, että hei, että niin kuin, lähde menee oikein, painu vittuun täältä nyt, että tää on ihan paskaa, mitä sä selität täällä. Ja sitten se ottaa aseen esiin ja pakottaa niin kuin ase päässä sen kuuntelemaan loput näistä ideoista. Mutta ensimmäinen tarina on tässä sitten tämä Hugh Jackman ja sitten toi Kate Winslet on ravintolassa treffeillä. Ja koko tämän sketsin pointti on se, että Hugh Jackman, mikä on komea ja rikas äijä tällä, mutta sillä on yksi pieni piirre. Sillä on kaulaliina ja sitten kun se ottaa kaulaliinan pois, niin sen niin kuin kaulassa on kivekset.
Ja sitten Kate Vincent on hirveän niin kuin järkyttynyt siitä. Mutta kukaan muu ihminen ei oikein niin kuin reagoi niihin kiveksiin. Ja sitten käy hassuja juttuja, missä kivekset menee vaikka soppaan tällä ja soppaa tippuu siitä. Ja sitten kivekset menee, se niin kuin pitää vauvaa sylissä, niin kivekset menee sen vauvan naamalle. Ja kaikkea tämmöistä hassua tapahtuu. Tää on jotenkin kummallinen, siis niinku sketsi, ei tässä ole oikein mitään punchlinea. Tää on niinku se juttu tässä. Tässä Hugh Jackman, millä on kivekset. Ja sitten niinku tapahtuu absurdeja juttuja. Sitten Kate Winslet yrittää olla niinku kohteelliset ja olla mainitsematta niinku näistä kiveksistä. That's it. Ei oikeastaan mitään. Ei ollut kauhean hauska juttu kyllä tämä. Sitten seuraavassa on Naomi Watts ja sitten Liv Schreiber, niin ne oli ilmeisesti tähän aikaan oikea elämän aviopari, niin ne on sitten naapureiden kanssa istuu iltaa sinne ja sanoo, että joo, meidän poika Kevin, niin se on sillain kotiopetuksessa, että se on paljon parempi kuin oikeasti olla koulussa. Ja tässä on myös sekin, että me vanhempina yritetään tarjota tälle Kevinille sitten kaikki nöyryyttävät hetket myös, mitä koulussa kokisit. Ja sittenhän sinne näytetään erilaisia juttuja, mitä ne tekee, että niin kuin haukkuu homoksi ja sitten niin kuin haukkuu suihkussa ja haukkuu homoksi ja sitten ensisuudelma niin kuin äitin kanssa. Se oli kyllä niin kuin, siinä mentiin vähän sinne jo vähän sillä wow, että nyt on vähän kovaa tavaraa tällä. Tää on niin kuin periaatteessa se, no okei, tässä on punchlinella se, että tää on niin ihan päästään sekaisin tää poika ja näin. Tässä, joo, tää oli parempi sketsi, mutta ei tääkään nyt mun mielestä niin kuin mitään pankkia räjäytä, vaikka olikin vähän sellaisia kiusallisia hetkiä. Täytyy kyllä sanoa, Naomi Watts on kyllä kuuma milfi sitten tässä kyllä, että ei haittaisi näytellä sitä poikaa siinä sitten kyllä yhtään. Sitten oli, joo, tää oli ihan tyhmä juttu, Kieran Kulki, eli Makalao, hetkinen, mä menin yhtä enemmäs. Tää oli mun mielestä ehkä paras juttu tässä, tää Chris Pratt ja Anna Faris on tämmöisiä rakastavaisia ja sitten hei, sanotaan yhtä aikaa mitä halutaan sanoa ja Chris Pratt on varmaan sanomassa, että tuletko naimisiin kanssani, mutta Anna Faris sanookin siinä, että haluaisitko kakata naamalleni? Sitten Chris Pratt on, what? Ja sitten juttelee sitten kavereittansa kanssa grillipileissä ja tällä. Ja sitten se joku musta jätkä, että joo, mä tiedän tämän jutun, että harjoittele sitten sillä, että me huorin naamaan paskantaan ensin tonne kaupungille tällä. Ja sitten kannattaa syödä niin kuin oikein niin kuin rasvasia enchiladassa ja että niin kuin tosi mausteiset tulee kunnon paskat. Ja sitten ota ummetuslääkettä vielä siihen perään, niin kyllä varmaan lentää kunnon kurat naamaa. Sitten on romanttinen ilta siinä sitten Anna Farista. Ei nyt vielä, että vähän esileikkiä tällä. Ja sitten Chris Prattin on pakko paskantaa nyt ja se lopussa auton ikkunan lentää hirveellä ja paskaa. Tästä niin kuin pystyy nyt näkemään, että siis tää on tosi groteskia huumoria. Ja siis jokainen näistä tarinoista on tämmöinen tosi epäsovinnainen. Ja se on yksi asia, mikä on tämän elokuvan niin kuin ansainnut tälle elokuvalle tämmöisen maineen, mikä sillä on. Ja täytyy sanoa, että I love it. Tai no, en välttämättä love it, mutta niin kuin se, että mä arvostan tämmöistä niin kuin elokuvan tekoa. Tämmöistä ei kyllä en voisi kuvitellakaan, että nykyään tehtäisiin. Mutta hei, come on. Vuosi oli 2000-luvun loppu, tai siis 0-luvun loppu. Ja siihen aikaan justiin mekin tehtiin juhlajätkiä tällä, ja siis siihen aikaan oli huomattavasti liberaalimpi nämä tämmöisen niin kuin huumorin taso, että tuli niin kuin tosi gross out komedioita, ja samana vuonna itse asiassa tuli se joku, mä en muista mikä sen nimi on, mutta se tuli monta vähän niin kuin tämmöistä, tuliko muuten Brunokin samana vuonna sitten, ehkä, mutta joo, anyway, niin tää oli hyvä juttu, tää Chris Prattin paska juttu, niin sitä oli huono juttu, tämä Kieran Kulki ja Emma Stone supermarketissa. Ja sen pointti on siinä, että ne heittelee toisille räävittömiä juttuja sillä lailla, että kaikki kuulee siitä niin kuin kovaäänisestä. Ja se on vähän niin kuin rakkaustarina, rakastavaisten riita ja niin härskeä juttuja tällä. Ihan. Mutta sitten tämä Batman ja Robin speed datingillä, eli Gotham Cityn speed dating, se oli hauska juttu. Se on niin kuin Batman ja Robin, tai Robin on speed datingillä ja Louis Lane tulee siihen, että joo, moi, mitäs sulle kuuluu, että mitäs Supermanille kuuluu, että ei, se on vitun mustasukkainen toi Supermani. Sitten Batman yrittää sabotoida koko ajan, sitten joo, hei mä kuulin, että pingviini on täällä ja sillä on pommi messissä, että meidän pitää mennä pelastamaan tää, että ennen kuin tää räjähtää. Kyllä siellä sitten Supermankin tulee paikalle ja sitten se sanoo, mitä se sanoi silleen, että joo, että
satana, että älä vittu koske Louis Lanein, tai mä revin sun kipparit irti ja tungen naamasta sisään. Jotain tämmöistä. Tässä on niin kuin hyvin paljon kiroilua myös kyllä, että sitä ei pidä yhtään väheksyä sitäkään kyllä. Kyllähän siellä pingviinikin on siellä speed datingista lopulta ja joo. Tää oli hyvä. Tää oli ihan hauska. Mä nauroin ääneen monta kertaa tässä kyllä. Sitten oli tää tämmönen e-babe, mikä oli tässä mainos. Eli semmonen mainos tämmöisestä musiikkilaitteesta. Ainoa, että se on niin kuin hyvin aidon ihmisen näköinen ja siis kauniin naisen näköinen, joka on alasti ja sillä on ihan tissit ja pillut paljaana. Ja sit se on niin kuin, kytketään niin kuin semmonen joku korvalappu siihen kiinni, että se on sä voit kuunnella musiikkia sillä ihmisen kokoisella soittimella. Mutta sitten Richard Gere, mä voin hyvin ymmärtää, miksi se yritti luikerella pois tästä ettei sen tarvitsisi olla tässä elokuvassa, koska siinä on sitten tämmöinen CEO-kokous, eli siellä on toimitusjohtaja, sen e-babe-firman toimitusjohtaja ja sitten näitä kaikkia pikkupomoja siinä. Että hei, me ollaan saatu tällainen niin kuin tietää, että tässä meidän e-babessa on semmoinen pieni valmistusvirhe, koska meidän insinöörit sitten sijoitti tänne niin kuin jalkoväliin sitten, eli pilluun sijoitti tämmöisen hyvin voimakkaan tuulettimen ja nyt me ollaan saatu raportteja siitä, että kato, monet teinipojat sitten pistää joko pippelinsä tai sitten sormensa sinne ja tuuletin silpuun sitten ja Richard Gere on sen, mikä tässä niin on ongelma, että eikä kukaan nyt pistä vapaaehtoiset tällä, että mä en näe tätä. Tässä se vitsi on. Ei tässä nyt oikein tapahdu mitään muuta sen enemmän, mutta niin kuin ideana ihan hauska, absurdi kyllä. Sitten tää oli tää Emma Stonenko, tää oli ohjaama Elizabeth Banks ja sehän on sitten Elizabeth Banks, eikö se ole ohjannut sen Cocaine Bear, niin mun täytyy, en mä nyt yritä sanoa, että vittu, tai harmittaa sanoa, tämä on vissiin ainoa naisohjaajan segmentti tässä, mutta ihan oikeasti tämä oli varmaan paskin näistä kyllä, että siinä oli tämä, mikä se on se Kick-Assista tuttu, se Chloe, se nuori likka, no ei sen tänään ole, mutta se Kick-Assissa oli se pikkutyttö, niin se näyttelee taas Chloe Kravitz tai jotain. Okei. Se näyttelee tässä sellaista tyttöä, joka on tullut treffeille pojan kanssa, sitten ne on sen pojan tykönä ja sitten se on pojan vanhempien tykönä ja sitten sillä tulee menkat ja sitten siitä revitään irti huumoria, kun verta on joka paikassa ja ne kaikki äijät huutaa ihan paniikissa, että mitä täällä tapahtuu. Tosi vaivaannuttava sketsiä. Siis niin kuin, hei, ei se mua haittaa, jos tehdään menkkahuumoria, mutta ei tässä ollut mitään nokkelaa. Tää ei vaan toiminut tää sketsi ollenkaan kyllä. Sitten on taas tosi sika hyvä. Tää oli ehkä paras näistä. Siis Sean William Scott ja sitten toi Johnny Knoxville on sitten kaksi jotain sinkku äijää siinä sitten, joka asuu kämppiksenä siinä ja sitten toinen on pannut sen toisen entistä tyttöystävää tai jotain. Sitten se toinen on sanonut, Johnny Knoxville sanoi, että hei, mulla on sulla yllätys tuolla kellarissa ja olen vanginnut menninkäisen vai haltijan, eli siis toinen sellainen kääpiö, siis semmoinen partasuinen irlantilainen kääpiö siinä, mitä näyttelee Gerald Butleria. Se on helvetin kova niinku rääväsuinen, että revi mulkkusi irti, jos päästät täältä niinku köysistä pois tällä. Ja sitten ne alkaa kiristää, että okei vittu, anna meidät pata kultaa saatana menninkäinen, muuten me tapetaan sitä. Vähän niin kuin tämmöinen niin rikoselokuva, mutta että siinä on menninkäinen. Tästä olisi varmaan saanut niin ihan oman pitkän elokuvansa sitten. Mä olisin mielellään katsonut näitä kahta urpoa kiduttamassa tätä menninkäistä. Ja sittenhän ne saa sen kultapadan ja se kultapadassa on toinen menninkäinen, millä on kaksi asetta ja se alkaa ammuskeleen siellä kellarissa ja tällä. Ja punchline tässä on se, että en muistanutkaan kertoa kaikessa tässä toiminnan tiimellyksessä, että niin mulla oli toinenkin yllätys, että hommasin keijuttaren ja sitten se keiju sanoo, että semmoinen todella kaunis blondi siinä ja sanoo, että imen kyrpää kultakolikoilla ja meillähän on padallinen. Just tämmönen. Kyllä huumorin taso on tämä. Halle Berry oli sokkotreffeissä tässä seuraavassa ja sitten se on se sama äijä, mikä oli itse asiassa se hammaskeiju-elokuvassa tuossa The Rockin kanssa, niin sama äijä on sen kanssa sokkotreffeillä ja sitten se menee sellainen niin kuin, tiedätkö, speed dating, kun menee sellainen niin kuin truth or dare peliksi sitten, että
ne deeraa toisiaan, että et uskalla tehdä sitä ja tällä, sano totuus. Ja voit kuvitella, näistä tulee tosi härskejä, että Halle Berry sotkee tisseillään sitten sotkee guacamoleja siinä, kun se on meksikolainen ravintola, ja sitten se äijä tatuoi kyrvän poskeensa, ja sitten ne menee plastiikkakidurkille, mutta siitä miehestä tehdään kiinalaisen näköinen niin kuin rasistinen kiinalaiskarikatyyri, ja sitten Halle Berrystä tehdään semmoinen niin kuin hirveän paksut posket, niin kuin semmoinen plastiikkakidurkissa, ja hirveän isot bosat tulee tällä, ja sitten ne menee lopulta paneen siinä, että ne oli se ekat treffit on siinä. Joo, no ei, joo, ihan ok, joo. Kyllä mä vähän aikaa, muutaman kerran sitten hörähtelin tässä, joo. Sitten tää oli varmaan kans, olisiko, no ei, tää oli toisiksi paskin kyllä sitten se viimeinen sketsi. Mä en oikein edes ymmärtänyt mikä tämän pointti on, että se on se mustien koripallojoukkue sitten, jota coachaa tää äijä, tää monessa hyvässä filmissä, tää Terrence Howard. Coachaa, että te olette mustia, te voitte voittaa nämä valkoiset crackersit tällä, että kuinka iso kyrpä sulla on? No ei se ole kuin mitä se on, 40 senttinen. Jaa, 40 senttiä, no näillä valkoisilla on pienet kikkelit tällä. Ja sitten tulee korispeli tässä ja ne häviää sitten, että se oli niin kuin viimeinen sketsi tässä. Mä en oikeasti ymmärtänyt, mikä tämän pointti edes oli, että mä en vaan tajun. Tää oli liian sofistikoitunutta huumoria sitten vissiin mulle, mä en niin kuin ymmärtänyt sitä. Siitä alkoikin jo lopputeksti, mä olin sitä, hei mitä hän sakeli, että niin kuin, tämähän on vasta 75 minuuttia, tämä kestää vielä 90 minuuttia, että eikä tässä näin pitkät lopputekstit voi olla, mutta tässä oli vielä yksi. James Gunnin ohjaama segmentti, sanoinko mä jo, että tässä oli eri segmenttejä, oli eri ohjaajat sitten. James Gunn oli ohjannut tämän viimeisen, ja tämä itse asiassa saattoi olla kyllä oikeastaan paras. Semmoinen kuin Beazle the Cat, semmoinen piirretty kissa sitten, se on äijä, millä on semmoinen piirretty kissa sitten, sen lemmikki, ja se on tosi hulluna se lemmikki, ja se äijäkin on hulluna se lemmikki. Ja sitten tämä Elizabeth Banks, joka siis ohjasi sen huonon menkkajakson, niin se näyttelee sitten sen tyttöystävä, joka on just muuttanut sinne. Ja sitten niin ihmettelee, että onko toi kissa vähän onko toi vähän kummallinen kissa, kun se kissa yrittää hieroa persettään niin kuin siihen äijään koko ajan. Ja se on tosi iloinen tällä. Koska tämä Beazle the Cat, se on oikeasti homo ja runkkaava homokissa sitten, joka on piirretty sitten. Ja se tyttöystävä näkee sen, sitten se jää kiinni siinä. Beazle the Cat niin selaa jotain lomakuvia siitä isännästä, eli tästä talon omistajasta tai sen poikaystävästä. Selaa niitä kuvia, niin vetää tumppuun siinä ja katselee näitä kuvia. Ja sitten se alkaa semmoinen sota sitten tämän tyttöystävän ja kissan välillä. Sitten lopussa se hakkaa sen muusiksi sitten. No, tai kuka hakkaa kenekin sitten, mutta tää oli hauska. Tää oli oikeasti tosi hauska. Mä nauroin ääneen monta kertaa kyllä. Tykkäsin tosi paljon. Ja about 80 miljoonaa tai siis 80 minuuttia on sitten tämä yhteispituus tässä sitten koko elokuva. Tämä oli siis vain $6 miljoonan budjetilla tehty, eli näille Starboille oli kuulemma maksettu vaan joku tyylin 800 päivässä. Että siis tämä on niin kuin jotenkin mestariteos siinä mielessä, kuinka saadaan Starpoweria niin kuin periaatteessa ei mihinkään. Siis tämmöiseen niin kuin tosi nöyryyttävää ja niin kuin tosi kyseenalaiseen produktioon kyllä, että en yhtään ihmettele sitä huonoa mainetta ja tällä, mutta tämä kuitenkin tuotti 32 miljoonaa, mikä on sellainen ihan ok menestys sitten box officessa ja missä viipyy Movie 44. Mä haluaisin nähdä Movie 44 ja toivottavasti ne tekisi niin monta Moviea sitten, että päästäisiin Movie 69 asti, mutta mä vähän veikkaan, että Movie 43 ei tule ikinä saamaan jatko-osaa sitten. Harmi kyllä, koska oliko tää nyt kakkakomedia kesän siis niin kuin arvoinen elokuva? No en mä tiedä, siis mikä on komedian tehtävä? Siis se on naurattaa katsojaa. Mä nauroin monta kertaa tässä. Kyllä mä oon groteskin huumorin ystävä, mä oon paskahuumorin ystävä, pilluhuumorin ystävä, panohuumorin ystävä, niin kuin ylipäänsä niin kuin tämmöisen loukkaavan huumorin ystävä ja sitä tää tekee niin kuin ihan jatkuvalla syötöllä ja se niin kuin voi niin kuin katsella, kun mä kattelin tätä, niin voi niin kuin miettiä, mä niin kuin haukoin henkeä, että wow, miten tää on edes kehdattu julkaista, tiedätkö? Niin kuin, tulee vähän mieleen se Tom Greenin leffa, toi Sormet pelissä kyllä, siitäkin pitää puhua sitten, eli toi Freddy Got Fingered, niin nämä on just näitä tämmöisiä niin kuin Hollywoodin elokuvia, että niin kuin sä vaan niin kuin ihailet sitä, että nyt on niin kuin tekijät päässyt kyllä into the zone niin sanotusti kyllä, että hieno elokuva, tai no ei, en mä tiedä onko se hieno elokuva, mutta sanotaan näin, että hieno suoritus kyllä.
Kyllä mä annan tälle 3,5 tähteä sitten, ja kyllä se nyt sinänsä kuuluu kakkakomedia kesään, niin kun, jos verrataan mainetta ja verrataan niin kun ylipäänsä niin kun sitä tuotantotekniikkaa, vähän tämmöistä niin kun myös likaisia tekniikoita siinä sitten, miten on saatu nämä Star Power siinä, niin kyllä se kuuluu tähän, ja kyllä mä voin suositella jossain määrin tätä, että kannattaa katsella kyllä, jos tää yhtään niin kun kuulosti hauskalta, mitä mä selitin, toivottavasti kuulotti, ja oli muuten hauska yhteensattuma, kun tää elokuva loppui ja painoin stoppia, niin eikös Rakuten TVltä tuu? Kato, kun mulla on tuo älytelevisio, niin se näyttää aina niin kuin meneillään olevia ohjelmia eri näistä suoratoistopalveluista. Ja Rakuten TV nyt on aina mikä mulla on, koska se nyt on vähän kuuluu siihen telkkari ilmaisohjelmistoon tällainen. Mikä siellä pyörii? Movie 43. Niin kuin siis, mä en ikinä nähnyt, että siis tämähän ei ole kauhean niin kuin yleinen elokuva mun tietääkseni kyllä, että niin kuin se pyöri siinä sitten. No, en mä nyt kuitenkaan niin paljon tästä rakastanut. Niin paljon mä en tätä rakastanut, että mä olisin alkanut sitä uudestaan katsoa. Mutta 3,5 tähteä ja se on siinä. Kiitos katselusta ja seuraavia pökäleitä odotellessa sitten. Se on moro.